Jake on oikeesti 0-1, miettikää. Oi, hei, jota rajaa jo. Hei, Jusu, älä. Aaron, kiitos. Mennään raidaan tää. Mennään kuule ilman mitään tonne. Syytä. Kaikki tulee spämmi, että mikki muten. Tätä me testataan kyllä hyppyriin. Mikki mutella. No ei varmasti oo mikki mutella. Ei oo mikki mutella. Se oli hyvä. Se oli tosi hyvä. Mis sitten? Semmonen, missä ne lukee chattia. Alo. Onks täällä jotain? Ei! Mä en oo tehnyt mitään! Niin mitä? Mä en oo tehnyt mitään! Juu. En mitään oo tehnyt. Et oo mitään en tehnyt. En oo yhtään mitään en oo tehnyt. Koskaan mitään tehnyt. Juu, mäkin uskon sen melkein. Kasvata karvoi. Mitä? Mitä sä oot vetänyt? Miten me ollaan jake vedetty? Monta eessä on mennyt. Ei, en mä oo eessä juon. G-fueli. Sitä ainakin yhden tuubi, vai kaksi. Yhden tuubi? Siis semmoisen... Siis joo, menin tämmösen tuubin nää kaikki tahnat täältä sisältä. Ei vittu. Mihin osoitteessa lähetään emojityyny? Emojityyny? Mm. En mä semmoista tarvi. No en mäkään, mut mulla on semmonen. No vihanen naama. Lähetä se jollekin muijalle. Mikä on muija? Tää on semmonen, mistä sä voit haaveilla 10 vuoden päästä. Jake tuli meille, sit se aloitti live-streamin nimeltä Ostin Jusun YouTuben. Ja sit koko chatti meni ihan paniikkiin. Okei, okay, no niin just silleen, että raidataan, joku sanoi chatissa, että raidataan Juha Playsis, niin mä käskin kaikkia sanon mikki mutel. Just tämä, mä mietin kans, että mitä vittua, kun ei mulla oo mikki mutella. Niin. Menkää Jusun chattiin sanoa, että sulla on pieni muna. Kasper, kiitos tilaamisesta. Fuck me! Mitä? PS, kasvata karvoi. Täällä tuli kuin raidi ilmeesti. Mikäs juttu tää nyt? What the fuck? Vittu se arvasi! Mitä juttu nyt tapahtui täällä? Mitä täällä oikein tapahtuu ihan oikeesti? Mitä hittoa? Sulla on pieni kyrpä. Kiitos! Kyllä sinä sen tiedät. Oli ihan vitun paska. PS Jisu pakotti. Kuka on Jisi? Jisu? Kuka hitto on Jisu? Mä tiedän vaan Jusu. Jusu. Se on Jusu, ei. Kuka vittu on Jisu? Sama oksenta. Raidetaanko Vekaran striimi? Sillä on vähemmän kattoja kuin meillä. Joku sanoo Vekara? Me halutaan Vekara. Raidetaanko me Vekara? Vedetäänkö me Vekara alas? Vedetäänkö Vekara kylmäksi? Tää on sovittu. Hei, sama juttu, mikki mutel. Tää on yli ainut temppu, mitä mä osaan. Mikki mutel. No ei varmana oo. Sulla on mikki mutella, no ei voi olla. Ei oo. Ei mulla oo mikki mutella. Tää on niin, tää on siitä kosto. Kun siis tuolla ei lue, että mulla olisi mikki mutella. Siis toi ihmeen Vekara sai edesponssi, mutta mä en saanut, koska mä en ole 18. Vaikka Vekarakaan ei oo 18, niin Vekara sai silti se sponssi, niin tää on siitä kosto. Onko mulla nyt mikki mutella vai ei? Se on ihan hädässä! Ei sulla oo mikki mutella. Siis mikä tää yks pämmyinen oli tossa yhdessä kohtaa? Meni pikkasen oikeesti Jusu tunteisiin. No ei. Venoma. Hei Jusu, mä tuun heti viivoille, kun sä tuut tänne Ineille. Mitä se on? Niin ainakin vitu Ineille pitäis tulla. Haetaan se vittu Arsin Gilera ja lähdetään sillä viivoilla. Kuka raidas? Ei kuuluu vaan! Jusu raidas, tosissaan! Siis kuka raidas? Hetkinen! Kuka? Mitä se kuuluu?
Tää on vaan joku trollaa. Laitannut. Mä laukee mun näppi. Ei, älkää jatkaa, nyt mulle tuli raidi. Ootko iloinen, että Fidget Spinner Goal on täynnä naurahtava hymiö? Ihan vitu, ihan vitu. Me mennään ostaa Fidget Spinneröitä nyt. Hashtag sad life. Minkä värinen me otetaan? Jälkeen. Punainen. Otetaan nää sit vieressä. Voisi ostaa kaks tämmöstä tuolla rahalla. No mennään ostaa. Heittää toisen roskiksi. Hänkin vois räjäyttää, saatana. Räjäyttää, niin. Joo. Paljon tää maksaa? Suinhoppa. Why are we still here? Just to suffer. Every night, I can feel my leg and my arm, even my fingers. The body I've lost. The comrades I've lost won't stop hurting.